Terve taas ja tervetuloa Karvanaamarin kyytiin. Tänään mulla on ilo ja kunnia esitellä ensimmäinen vieras kyydissä, Tomi Grönfors. Tervetuloa ja kiva kun pääsit mukaan. Kiitos. First things first, joten ota siitä vähän virvoketta. Mitäs tää on? Tää on, vaikka se näyttää screwdriverilta, niin se on ihan kesäsmoothie. Joo, ja näin autoillessa on parempi jättää ehkä viina. Joo, kyllä. Syy minkä takia me ollaan täällä tänään Tomin kanssa lähti oikeastaan liikkeelle. Mä sain Twitterissä kysymyksen, että miten ihmeessä me ollaan saatu meidän mainoksilla täytettyä yksi verkkosivusto kokonaan. Siinä taisi olla koko sivu täynnä meidän mainoksia. Yksi joku muu mainos sinne oli päässyt vahingossa livahtamaan. Mutta ajattelin, että herra, jonka käsialaa tämä on, tulee sitten selittelemään tekosiaan, joten täällä Tomi, oot kertomassa meille nyt sitten uudelleen markkinoinnista. Joo, eihän se ehkä semmonen ihan tyylikkäin veto taas ollut meiltä, mutta kieltämättä jos sä ihan suoraan kysyt, niin mä en tiedä miten me onnistuttiin saamaan se saitti täyteen niitä mainoksia. Eikä se nyt ollut todennäköisesti kauhean merkityksellistä, että se yhden hyvän mainoksen sijaan siinä oli 10 muutakin, niin se tuskin lisäsi konversio. Mutta noin niin kun vastauksena tähän Twitterissä esitettyyn kysymykseen, niin en tiedä. Se on rehellinen mainos, mutta kerrotaan lyhyesti nyt tälle Kaifarille sitten, mistä uudelleenmarkkinoinnissa on kysymys. Eli uudelleenmarkkinoinnissa ajatus on se, että kun henkilö on osoittanut jonkunlaisen alunperäisen kiinnostuksen yritystä tai sen tuotteita kohtaan, niin esimerkiksi vierailemalla verkkosivustossa tai käyttämällä jotain mobiiliohjelmistoa, jossa on niin kun sit seuranta päällä, niin voidaan tarjota jälkeenpäin kohdennettuja markkinointiviestejä. Et ihan tämmönen perustapaus olisi, että nyt vaikka Develoren kotisivulla on käyty ja sit kun sä googlailet vastaavilla niin hakusanoilla tai käytät verkkoselainta siitä koneelta, millä sä oot käynyt, niin se tunnistaa evästeistä, että hei, sua kiinnostaa nää, niin näytetäänpä nyt sitten mainonta. Ja sitten semmoinen niin pidemmälle viettää dynaaminen uudelleenmarkkinointi tarkoittaa, että tiettyjä tuotteita tarjotaan sulle, joihin sä olet osoittanut kiinnostuksen. Siitä on niin perimmillään kysymys. Eli tämä itse kysyjä, niin hän on käynyt Develoren nettisivuilla ja saanut sieltä tavallaan tartunnan mukaansa. Joo. No tartunnan, johon ei lääkäriä tarvittaisi, että sen olisi voinut niinku tyhjentämään selaimen välimuisti tai evästeet pois, niin itsekin hoitaa. Mutta joo, kyllä käytännössä näin. Eli kun nimikin sanoo uudelleenmarkkinointi, niin se onko se tavallaan niin jälkimarkkinointi, että se ensimmäinen markkinointi olisi pitänyt ensin hoitaa ennen kuin me voidaan ryhtyä uudelleenmarkkinointiin? No se uudelleenmarkkinointi on terminä ehkä. No, se on ihan kuvaava. Jälkimarkkinointi tarkoittaa enemmän sitten, että me ollaan jo asiakkaat. Niin, siis uudelleenmarkkinointi mä koen, että se on oikealla matkalla sinne, mitä markkinoinnin pitäisi olla. Mä oon itse tehnyt tässä 15 vuotta niin omalla kuin muiden rahalla markkinointia hyvin ja huonosti. Ja mä koen, että on erittäin raskasta sellainen markkinointi, missä työnnetään, missä huudetaan ja lisätään toistoa vaan, että osta. Ja ostaminen onkin muuttunut enemmän semmoiseksi itsepalveluksi, eli etsitään tietoa, osoitetaan kiinnostusta. Ja silloin myös niin kuin markkinoinnin täytyy kääntyä siihen, että me enemmän tarjotaan mahdollisuuksia sulle löytää tietoa, tehdä ratkaisu itse sen sijaan, että me yritetään uhkailemalla ja käyttämällä johtajan kultaista kolmioa niin saada sut ostamaan. Eli nyt esimerkiksi mä jonkun aikaa sitten hain, no ei mainita nimiä, mutta kauppaketjun sivuilta kahvikonetta. Ja sen jälkeen mulla Facebook alkoi tunkemaan sitten erilaisia kahvikonemainoksia. Mutta tässä just kysymys siitä. Käytännössä just tämmönen dynaaminen uudelleenmarkkinointi on kyseessä. Okay. Mitä sitten jos
mä haluan perustaa nettisivun tai firman, jossa mä haluan sitten hyödyntää uudelleen markkinointia, niin mitä työkalu, miten se käytännössä toimii? Mun nettisivu, onko se vaikeaa, onko se kauheat koodaamista vai miten se itse asiassa toimii? No itse asiassa se on hyvin yksinkertaista. Työkalut on ilmaisia, tieto löytyy netistä. Siis pääosin puhutaan Googlen palveluista. Se mainostaminen tuskin on kuitenkaan No ilmasta. Mainostaminen nyt ei ole ilmasta se, mutta eihän markkinointi nykypäivänä, puhutaan vaikka sosiaalisesta mediasta, yritykset kuvittelee, että se on ilmasta. Ei se ole ilmasta. Kyllä siellä merkityksellisen niin kun viestin perille vieminen, asiakkaiden palvelu, ei se ole ilmasta millään tasolla. Eli itse se toiminta maksaa, mutta ne työkalut, me lähdetään nyt niin kuin liikkeelle, että sulla on Google Analytics käytössä, Google Tag Manager käytössä, eli tämmönen, millä voidaan niin kuin aikaisemmin piti koodata, niin nykyään Google Tag Managerilla sä voit itse luoda tällaisia sääntöjä sun sivustoon liittyen. Eli sinne täytyy kerran asentaa tämä Tag Manager-koodi ja sen jälkeen sinne voi luoda omia tageja, jotka sitten käynnistyvät, kun ihminen vierailee sun sivustolla, jolloin se on aika helppoa, mutta niin kuin moni asia, niin siihen löytyy kyllä hyviä ammattilaisia, jotka pystyy auttamaan. Ja itse asiassa tästä kun puhuit, niin meilläkin on tulossa ihan maksuton parikin webinaari on tulossa tässä syksyllä ton Petri Mertasen, joka on erittäin pätevä vanhan web-analytiikka-yhdistyksen puheenjohtajakin tulee pitää meidän kanssa pari webinaaria niin Google Analyticsista yksi kuin sitten Tag Managerista. Et ne on kyllä jokaisen yrittäjän kautta markkinoijan niin työkalupakissa pitäisi tänä päivänä olla tällaiset ilmaiset työkalut. Ja nämä kaikki linkit ja muut laitetaan sitten tuohon videon kuvaukset, sieltä pääsee katsomaan. Mutta sitten oot sä sit törmännyt semmoiseen tilanteeseen, tai oot sä kokenut, että sun asiakkaille tai sulle siitä olisi hyötyä? Vai onko se vaan semmoinen, joka niin kun häiritsee vaan niin kun nettikäyttäjiä, varsinkin niin kun iltapäivälehtien sivut on niin kun täynnä enemmän mainoksia kuin sitä itse substanssia ja artikkeleita. Tuleeko siitä jotain hyötyä? No siitä tulee hyötyä oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun se rajataan se uudelleenmarkkinointi riittävän pieneen ryhmään. Eli se, että ihminen on nyt vieraillut Develoren nettisivulla ja saa näitä mainoksia, niin se ei monestikaan luo sitä lisäarvoa. Et siinä itse asiassa varmaan tässä kohtaa me voidaan oikeastaan ampua itsemme jalkaan. Et siinä me ollaan ehkä oltu liian lavealla. Mutta niin kuin me molemmat tiedetään tässä tapauksessa, me on myös haluttu kokeilla erilaisia tyylejä. Kyllä. Mutta sanotaan esimerkkinä sitten, että me luodaan sellainen sääntö, että ihmisen pitää tehdä useampi toiminto siellä. Vaikka nyt puhutaan näistä webinaareista, että ihminen on katsonut 3 eri webinaaria meidän sivustossa ja sitten vasta alkaa saada webinaarimainoksia. Ei se, että on ajautunut yhdelle webinaarin sivulle, poistunut heti, vaan että on selkeästi osoittanut kiinnostuksen. Ja sitten muistutetaan näistä. Ja sitten siinähän voidaan määritellä, kuinka kauan muistutetaan, minkälainen, niin että sitä voidaan määritellä, ettei se nyt ole ihan in your face. Et harvahan meistä pitää siitä, että me saadaan markkinointiviestejä, jotka meitä ei kiinnosta. En mäkään pidä siitä. Joku on niin kuin vahingossa tai puolivahingossa erehtynyt meidän nettisivuille, niin ne on saman tien sitten NS-nalkissa ja alkaa saamaan sitä in your face mainosta, mikä siinä varmaan meidän pitää sitten vähän ottaa hattu käteen ja säätää sitä hieman. Näin voisi sanoa. Mutta niin välillä tuntuu, että netti on niin täynnä mainoksia, että sieltä niin oikeastaan ne menettää merkityksensä, mutta siis näiden menetelmien ja tapojen avulla niin siitä voi sitten saada hyötyä. Kyllä, ja siis se niin kuin riittävän rajattu ja sitten just se, että on mietitty, että onko tämä järkevää. Se on niin kuin se suurempi kysymys, kun lähdetään tekemään uudelleenmarkkinointia, koska se on kuitenkin käyttäjä tai no tietysti tässä tapauksessa yksittäinen kone, mutta käyttäjä sitä kautta on niin kuin osoittanut, että hei, mua kiinnostaa nämä asiat, niin
sitä kautta on olennaisempaa saada sitä tietoa sen sijaan, että sulle työnnetään koko ajan vaan osta. Et se on oikealla suunnalla siihen, että me saadaan viestejä, mitkä meitä mahdollisesti kiinnostaa ottaa vastaan. Hyvä. Me aletaan saapua perille lounaspaikkaan, joten nyt on smoothiekin jo kohta. Se on loppu on muuten hyvä. No hyvä. Tietää sitten tuleville vieraille ottaa samanlaista matkaan. Mutta kiitos Tomi, kun pääsit mukaan ja seuraa kanavaa, niin näet jatkossakin mielenkiintoisia vieraita. Moi! Moi moi!